Oikein raikasta huomenta YouTube. Pari viikkoa taukoa oli videosta johtuen siitä, että arki alkoi taas. Tämä ukkeli joutui takaisin työelämään. Ja totta kai preppi tietenkin tekee oman osansa siinä jaksamistasossa. Eli ei ole ehkä ihan niin kovaa julkaisutahtia, että mä yritän tehdä milloin mä kerkeen. Eli lauantai, se tarkoittaa, että tänään on tasan 5 viikkoa kisoihin. Odotan innolla. Hyvä jännitys päällä, ei semmonen liikaa, vaan just oikealla tavalla. Et mä tiedän, että mä menen tekemään sinne oman parhaani. Kondis ei ole missään nimessä isoin, eikä se voikaan olla. Mut mennään ihan fucking kireenä ja katsotaan mihin se riittää. Toivottavasti riittää johonkin sijaan, ettei olla vihoviimeisenä, mutta siisti päästä kisaamaan. On kyllä innoissaan. Ja tänään on muutenkin hyvä päivä. Mutta miksi just tänään on niin erityisen hyvä päivä? Tänään mulla on coachin lupa syödä. Jesse antoi vähän vihreätä valoa. Tänään saat poika vähän hiilihydraatteja ja ruokaa. Ja me kiitämme siitä. Me kiitämme. Miten voikin niin kun lupaus vähän enemmästä ruuasta piristää näin paljon? Siis mulla ei pitkään aikaan ollut niin odottavaa fiilistä kuin viimeksi pikkulapsena jouluaattoa edeltävänä yönä. Et mä en malta nukkuu, että kohta pääsee avaa lahjoja. Niin mulla oli sama fiilis eilen yönä. Mä en malttanut nukkua, koska mä tiesin, että tänään pääsee syömään. Se oli jotain älytöntä. Ja jos joku ei vielä tiennyt, niin sen takia se syy, minkä takia mä oon nyt niin innoissaan tästä syömisestä, on se, että me ollaan siis painettu vähän niin kuin coachin kanssa kaasupohjaan tämän laihtumisen kanssa. Koska pudotettavaa olikin pikkasen enemmän mitä me luultiin. Ja se pitää polttaa pois. Ei auta vikinet siinä. Enkä valita. Itepähän on tällainen valinnut. Ja nautin siitä. Totta kai se overall fiilis ja jaksaminen noin pienellä kaloreilla on oikeasti aika välillä haastavaa, sanotaanko näin. Ja olo on aika skeida välillä. Se kuuluu asiaan ja emme me valita siitä. Me pidämme kehonrakennuksesta ja fitnessurheilusta. Se mikä mä uskon, että se on hämäävä tekijä on just toi, että mulla on aika erikoinen rasvajakauma. Siitä voidaan vaikka toisella videolla jutella, mut jalat on ollut pitkään jo tosi kireet. Mut alavatsan kohdalla on vieläkin ihan minimäärä rasvaa. Se on mielenkiintoista, koska suurimmalla osalla, siis tosi isolla suuremmalla osalla, 90% se rasva lähtee yli ekana vatsa-alueelta ja niillä näkyy vatsalihakset. Ja sitten on tämmönen toinen ääripää, että mun on pitänyt tehdä älyttömästi duunia, että mä saan näkymään nämä vatsapalikat. Niin olkaa te onnellisia siitä, jos teillä on suotu semmoset geenit, että vatsalihakset paistaa kuule vuoden ympäri. Ei ole itsestäänselvyys. Nyt alkaa olla sen verran nälkäistä poikaa, että mä käpsyttelen vauhdilla kotiin ja katsellaan sit siellä. Pakko päästä syömään. Kuka täällä on herännyt? Huomenta, Taavi. Ja tässä nähdään preppikulhon
ja kehityskausikulhon ero. Preppikulho, kehityskausi. Ja nyt saadaan käyttää tota kulhoa. Siis kuvaan ei välity, mutta kattokaa mikä määrä puuroa. Ai että. Ja jokainen naistaan arvostava mies tekee French toastia, eli köyhiä ritareita aamupalaksi nukkuvalle tyttöystävälleen tai vaimolleen tai kihlatulleen. Jos et ole vielä tehnyt, mikset tee? En nyt sit kuvannut mitään syömistimelapsia teille, koska siihen meni noin 5-10 sekuntia. Noniin, se riisi ei ollut riisiä. Oli kaurahiutalepuuro, meni niin, että heilahti, mut nyt on riisiä. Tai itse asiassa me otetaan tällainen riisipasta. Eli jos sä haluat kokemuksen pastan syömisestä, jos sulla on ikävä pastaa, mutta sä haluat, että sun ehkä vatsa toimii paremmin, niin voin suositella. Siis riisiä, mutta vaan fusillipasta muodossa. Ja tätä saa tänään syödä 120 grammaa tässä ateriassa. Se on aika paljon. Katsokas kuka on herännyt tähän päivään. Huomenta Mr. Bossman. Oliko sä äijä nukkarissa? Eli tänään ei videossa sen suurempaa agendaa. Et me katsotaan mitä mä saan tälleen niin kun coachin luvalla tänään syödä ja nautitaan niistä ruuista, mitkä meille on suotu. Koska me pidämme ruuasta. Ja ihan tosta vaan, ruoka on valmista ja kattokaa mikä pleittaus. Okei, siinä on vähemmän kanaa, vaan 100 grammaa, eli paistettuna noin 60-70 grammaa. Mutta mä alan jälleen syömään näitä ja me noin muutaman sekunnin päästä. Ei tässä pidempään nokkatuhisi. Siihen meni noin 5-10 sekuntia. Mut olipahan hyvä. Ja tuli kyllä tarpeeseen. Mut tänään syön vielä yksi puuro ennen kuin lähdetään salille. Tai te ette tuu sinne mukaan. Mä yritän nauttia siitä treenistä. Ja me nähdään sit kun mä tuun takas salilta. Mut vielä yksi puuro. Mut salin jälkeen mä voin esitellä mun pyhän Pandoran lippaan, mihin mä oon kätkenyt kaikki mun synkimmät cravingsit ja piilottanut tonne ylähyllylle, että mä vahingossakaan kajoa sinne. Niin se on sellainen jäätävä arkku, siis täynnä herkkuja. Niin voidaan katsoa vähän siihen sisältöä sitten salin jälkeen. No niin, pienen ruokalevon jälkeen on taas aika syödä. Tää on pre-workout puuro ja tän jälkeen pikkuruuan sulattelu ja sit pre-workout juomat naamariin ja salille. Eli riisihiutale puuro, vähän banskuu, vähän maapähkinävoita. Sitten mä otin vaikka kanelia ja mansikkaprodee. Aikamoinen saavi jälleen kerran näin niin kuin preppiläisen mielestä, niin ai että. Ja noin, PV-osafkat vedetty. Nyt on vähän sellainen olo, että olisi järkevintä ehkä käydä pieni happihyppely ja ruoansulattelu-kävely ennen salia. Sellainen oikeasti kevyt vauhti käppäilyssä, 2 tonnia askelia. Ja sitten vedetään PVO-juomat ja aletaan lähteä salille. Tänään on yläkroppapäivä. Noniin, salilla käyty. Oli vähän kiva pitkästä aikaa saada treenata silleen, että on vähän syönyt, niin riittää energiaa. Aina vähintään 11 on lisää. Nyt on aika taas syödä. Tai ekaksi tehdään se ruoka. Tänään hiilarin lähteenä tällainen mollukka.
Mä vedän tosta suunnilleen puolet kilon mötikästä, noin 500 grammaa bataattia. Se vastaa noin just sitä 100-120 grammaa riisiä, mitä mun pitää vetää. Mutta tänään tekee mieli bataattia, niin me vedämme bataattia. Ja sillä aikaa, kun tuo morgula tuolla valmistuu, niin me voitaisiin tsekkaa se Pandora-lipas, mistä mä puhuin. Eli tämmönen lipasarkku. Ja voidaan vähän näyttää teille, että mitä tää on syönyt. Eli täällä on vähän kaikkea, mitä mä oon halunnut tai mihin mulla on ollut cravingsseja prepin aikana. Peruskarkkia, Smurfi-hariboit Saksasta, Hello Kitty mocheja, Twixejä. Sitten on tosi paljon nuudeleita, koska me rakastamme pikanuudeleita. Tätä mä otan innolla. Piparkakku dominoita. Ja tänne mä kerään, tänne kuuluu vielä siis kaikenlaista lisää. Eli ne mitä tänne ei nyt ole mahtunut, mutta kuuluu vielä, on aika supermonta nuudelipakettia, mitä mulla on tuolla kätköissä. Ja 12 päkki PTV Labsin banskusuklaa prodefatukoita. Ja. On jotain muutakin varmaan jossain muualla kätköissä, mutta mulla ei nyt tule mieleen. Mut siinä on meikäläisen Pandoran lipas, mihin emme kajoa ennen kuin on lupa. No niin, nyt on otettu siika pois uunista. Eli tää järkyttävä morgula. Siis nyt arvostetaan hetki tätä mun pleittausta. Otin jälleen kerran vapauden lisätä vihanneksia ja hiukan valkosipulihapankaalia. Kana on vaan 100 grammaa eli noin 60-70 grammaa paistettuna. Tätä on noin 520 about grammaa. Ja nyt syödään. No niin, ilta hämärtyy ja on saapunut viimeisen ruoan aika, eli herkku iltapuuron. Voi olla, että sitä tulee ikävä vielä tässä muutama viimeisimmän viikon aikana. Tai saa nähdä, tuleeko sitten jossain vaiheessa uudestaan lupaa syödä näinkin paljon. Mutta olipahan niin kuin omalla tavalla rentouttavaa kropalle, että sai vähän niin kuin pienen hengähdystauon. Vähän vähemmän askelia, enemmän hiilaria, hyvä treeni ja muutenkin tänään hyvä päivä. Nyt mä käyn tekaseen sen iltapuuron. Se on sama, minkä mä näytin jo aamulla. Samat ainekset, JNE. Niin mä käyn tekaseen sen. Mä vilautan se vielä sit, kun se on valmis. Ja sit taputellaan tää video. Ja huomenna jos pääsis julkaisemaan. Eli sunnuntaina. Katsotaan vähän miten editoija jaksaa. Voi olla, ettei välttämättä jaksa. Se on siinä. Päivän viimeinen ateria. Mä jään tässä nyt nautiskelemaan tätä iltapuuroa ja katsotaan YouTubesta jotain rentoa ruokailuvideota. Ja sitten aletaan painua pehkuihin. Me näemme taas seuraavalla videolla. Toivottavasti tulee vähän aikaisemmin, ettei tule ihan näin pitkää taukoa. Pahoittelut siitä. Nähdään ensi videossa. Moi!